Does it understand? Menkää seuraamaan sitä TikTok-käyttäjää, mikä tuossa liven nimessä lukee. Ruvetaanko tekemään podcastia Spotifyhin? Voitteko sanoa moi Aleksia? Moi Aleksia. No moi. Musta tuntuu, että meillä ei olisi hyväksyttäviä puheenaiheita. Sä nyt hyväksytään meidän kaikki. Niin, mutta me ei voida puhua kenestäkään ihmisistä. Eihän me nyt ihmisestä nimeltä tarvikaan puhua. Katsotaan mikä vitu Teemu Roosi tää on. Teemu Tuning. Tehkää jotain. Voi vittu. No vittu mitä? Kun voisitte päkkäri. No. Ei tänään tuu känniliveä kyllä yhtään sitten. Musta tuntuu, että herra ei ymmärrä, että nyt on vittu arkipäivä. Ei ikinä. Kerran tehtiin. Et ollut paikalla, niin... Miksi kumpikaan teistä olisi semmoinen brunettihiuksinen? Ei me vaan olla. Onko sitä töissä koulussa työttömiä? Töissä ja koulussa. Sama. Ei suomalaista pitkiä. On ne aika pitkiä. Sille Skandinaaviassa ja Pohjoismaissa. No on ihan vitun työtä. Kiva. Unelmamies. Kiitti. Ihminen, joka on oikeasti mies eikä poika. Not pretty. Samaa mieltä. Onks koulut alkanut? Ei. Milloin Allulle mies? Ei vielä yhtään koskaan. Sit kun Allu haluu, mutta Allu ei halua vielä. Missä se on tämmöistä surumusiikkia? Onneksi minusta sit oppia, ettei me nähty. No mulla olisi tää alla kyllä vähän, ei tos niinku ihan alasti vedetä. Me ei nyt soiteta mitään Thai Hong remiksejä. Laittakaa ampiainen suoja. Haluatko olla minun tyttöystäväni Elna? Ai löydy 2016 Spotify-lista käynnissä. Siis tää on oikeesti luotu silloin kun mä ajoin mopoautoa. Näkeekö tässä jostain, koska tää on luotu? En mä tiedä. Ei varmaan. Siis tää on ihan niinku... Niin ja sit siis on hetki kun on mopoautoa ajettu. Ettei näin luule, että... Täällä on tämä mopoauto. Pistä vähän Reino Nordittiin. Mitä? Ei mitään. Sä sanoit sen nimen vaan väärin. Mitä? Reino Nordittiin. Miten sä pitäisit sanoa sen Nordin? Nordini. Ei siinä oo teetä sen nimen. No ei niin, mut Nordittiin. Eikö sä sanota niin? Ei mun mielestä. Mä pistän vähän Reino Nordiniin. Ei toi oo vittu sana. No vittu se on sen nimi. Mä en tiedä, että noin sanotaan. No okei. Tai ehkä sanotaankin, en mä tiedä. En Mulla mä... ei nyt oo eilisestäkään, kun mä sanoin sen yhden jutun. En mä edes tajunnut, mitä mä vittu sanoin, kun sä olit vaan...
Mä olin, että se loppui I, eikö mitään. Ei mä muista enää. Se loppui I eikä A. Mä siellä, ei kun siinä oli noin kirjo. 07. Kuinka monta minuuttia sitten ajoitte autoa? Aika monta minuuttia sitten. Niin, en nyt osaa laskea niin pitkälle, valitettavasti. Ei oo sukkia. Siellä on kakkaa. Mulla ei oo sukkia jalassa. Polarisranger. Mulla oli Polaris Ranger 570. Tässä on nyt mun pikkusisko. Täällä on vieläkin sun sen pystyy, jos kaadun. Sulla on 4 päivää olet sukat. No mitä sit vaikka oiskin? Lämpää siitä. Viimeisen kerran. Ei me oteta tähän liveen ketään, ketä me ei tunneta. Jonne asuu Salossa. Okei. Mä en. Jonne 32V. Okei. Ok, boss. Minä olen Erika. Ei se ole hyvä käsitys. Kynsi check. Aleksia on Eerikan kaveri. Mä voimaannun täällä vaan niin kauan kuin viimeisen kerran. Kaadun! Joo, tosiaan heittäkää sitä vitun kommenttia. Kauhea joku jumpulan hypseli ääni siellä äsken. Se on tosi iso. Thank you. Mitä toi on? Erikan sypykaudessa. Hyi mikä pippeli. Pehmolla ei oo kyllä niinku nimeä. Valitettavasti. Ei normaali. Ei oo, ei. Mie näistä lyönää. Istu hiljaa. Joo vittu äijät. Mitä? Mutta kun katson sua, olet tyttö hiljainen. Mulla on... Niin, no... On se juurikasvu nyt vähän tummempi nykyään, kun iän myötä tummenee, mutta kyllä mä blondi olen aina ollut. Paitsi silloin, kun mä värjäsin pois blondista. Niin mäkin oon ihan vauvasta asti. Tän ihan vauvan mulla oli oranssit hiukset, mutta... Niin, et vähän kyllä sama, mut...